Hyvää huomenta, päivä. Minne sä haluisit mennä? Kävelemään puistoon. Kävelemään puistoon? Joo. No mennäänkö kävelemään? Joo. Oho, on noin meidän puistoon. Ja sikä meidän puistoon. Meidän puistoon. Tänä maanantai, Inka tuli äsken himaa. Mä oon tehnyt tämän päivän etänä. Mä oon menossa nyt taas työpaikalle. Asiakas tulisi katsomaan 6:00 yhtä autoa, mahdollisesti ostamaan, en tiiä. Mä menen laittaa siihen kesävanteen talle ja sen jälkeen mä ajattelin tehdä omaa autoa. Katsotaan mitä mä saan omaa auto parissa tän illan aikana tehtyä. Ja huomenna sitten mä menen itse töihin Benkun kanssa, eli otan Benkun mukaan. Sä nähdään mitä siitä tulee. Tää edetään tähän päivään. Vanteella ja alustalla saa tästä autosta kyllä ihan erilaisen. Näyttää kyllä hyvältä. Nyt on renkaat vaihdettu alle, jossa nyt aika paljon pölyä päällä, koska tuolla pihalla on katui putsattu ja näin. Niin mä huuhtelen sen vielä tosta ja sitten pitäisi tullakin asiakkaan kattoa. Auto olisi nyt pesty ja koeajoon vaille. Sillä välillä kun asiakas on koeajoon, niin mä mietin, että pitäisikö toi SMX teippaa. Mikä olisi semmonen väri, mikä voisi siihen sopii? Heittäkää mulle kommenttia tonne alas. Mä ajattelin tosiaan, että vois kyllä teippaa ton SMX, sais siihen vähän ilmet ja sit noita virheitä sais vähän fiksattu piiloon. Heittäkää ihmeessä vähän mielipidettä, mikä väri voisi näyttää hyvältä tuossa autossa. Mä ajattelin, että se voisi olla tätä Deluxe-sarjaa, millä toi Briviski on vedetty, koska mulla on kokemus käyttää sitä teippiä. Tietää vähän, miten se teippi toimii. Tää on aina ihan sikavaikeet miettiä, että mikä se väri voisi olla, mikä voisi sopii, kun kaikki näyttää niin helvetin hienoilta. Mutta mä ajattelin, että Breviksen teippaisi nyt tällä samalla Satin Metallic Tiffany värillä. Ne osat, mitkä vaatii teippausta, ne vedetään sillä samalla. Mutta SMX:ää pitää miettiä. Ja auto lähti asiakkaan matkaan. Onnittelut uudesta autosta. Mä lähden nyt duunaamaan sitten Brevistä. Mä sitä pyöräkoteloa jo tossa vähän leikkelin valmiiksi, koska mä avaran sitä. Eli siitä on nyt reippaasti otettu pois ja siihen tehdään kehikko, hitsataan, siihen tulee pellit, avarammat, mahtuu pyörä vähän paremmin liikkumaan. Rupeen niitä peltipaloja siihen soveltaa ja sitä kehikkoa tekemään ja hitsaan kiinni ja sama mitä on tossa aikaisemmin tehnyt toiselle puolelle. Eli näistä mä teen nyt se kehikko. Nää 3 mm paksuu, eli nää tulee siihen iskaritornin yläpäähän ja sen ympärillä sitten rakennetaan peltiä. Tossa on nyt toi kehikko hitsattu kiinni. Toi yksi reuna on ton iskarin yläpään mukaan muotoiltu tohon. Ja tohon tulee suora pelti ja sit täältä tulee sitten kaareva tohon pyöräkotelokohtaan. Tohon mä sain tehtyä nyt pellin ja tonne sivulle. Pyöräkotelopuolet se näyttää tältä. Sitten tolle puolelle pitää tehdä ja sitten viimeisenä toi päällimmäinen pala. Mut kello on jo 10, niin mä en jaksa tänään sen enempää. Huomenna mä tuun töihin ja Benkku tulee tosiaan mukaan. Niin mä rupean siivoilemaan ja lähtee sitten kotiin päin nukkumaan. Vieläkään ymmärrä, miksi tää on hämärässä näin sumee. Mutta nyt mä tulin kotosalle. Mä menen nyt suihkun kautta nukkumaan. Palataan aamulla, kun heräillään ja katsotaan mitä huomenna päivä tuo tullessaan. Aiki mennä töihin, mitä me teemme sikaa työpaikka. Pamahti tossa matkalta, kun keskelle tuulilasi ikävä tommonen kiven isku. Alkuun ajattelin nyt korjata sen tosta. Tosta nyt näkee vähän minkälainen se on. Katsotaan sit kun se on korjattu, että miltä se näyttää. Mennään ottaa haalari pois. Wow. Mennään korjaa isin tuulilasi. Mitä on tuulilasi on? Se on auton ikkuna. No niin, nyt olisi kivenisku paikattu. Katsotaas tosta. Missä kohtaa se nyt oli? Nyt se tosta näkee, kun sormen laittaa tohon viereen. Kyllä se siitä jonkun verran parani. On pahan paikattu. Mitä sä teet? Tekee töitä. Teet sä töitä? Joo.
Mitä töitä sä teet? Noita autoja. Myyt autoja? Mhm. Minkä auto sä myyt? Toi. Ai Honda. Mikä toi Honda? Onhan. Ei. No mikä se on? Toi on Honda. Ei, se on Toyota. Häh? Se on Toyota. Ei oo toi Toyota, ei. On. Ei. Onhan. Ei pääs. On. Ei. Kaveri lounastelee tossa nyttä. On hyvä pillimehu. Kyllä se on hankala keksi 3-vuotiaalle tekemistä täällä, kun pikkuautoja löytyy ja junarataa, mutta sit kun rupeaa vähän levottomuuden puolelle menee, niin tämmös. Ei tässä kyllä oikein duunia oikein pysty keskittyä tai tekemään mitään sen ihmettä. Oli hauska työpäivä. Heippa! Heippa! Työpäivä olisi nyt pulkassa ja Benkkuun ahtiset koirat. Koirat töihin ja siellä tuli paha mieli, niin otetaan se tosta. Tännekin päin saatu vähän lunta. Toivottavasti nyt sulaa tosta mahdollisimman pian ja onneksi mulla on vielä lastarenkaat, kun ei ole kesälanteekkaan tullut. Jos sitä kahvit rupes keittämään. Minä kasvaa noin iso biisi. Sitten minä voi juoda kahvia jo. No niin, nyt mä pääsin Breviksen kimppuun ja nyt mä jatkan siitä, mihin viimeksi jäin. Eli teen noin viimeiset palat tonne hitsaa kiinni ja sitten on se pyöräkotelo tehty, sen jälkeen maalit päälle ja katsotaan mihin tän illan aikana päästään. Nyt on pyöräkotelo tässä hitsattu. Siellä on samanlailla kuin täällä toisella puolella. Seuraavaksi mä käyn noin saumat läpi ja sitten mä aika lailla rupeen vetää massat saumoihin ja vasaramaali päälle. Tänään kyllä sai tosi hyvin aikaiseksi. Sain massattuun noi reunat kaikki ja vedin sitten maalit päälle ja kaaripalan tein tosta valmiiksi. Leikkasin noi peltipalat siihen ja teipit otin lokarista pois. Mulla on huomenna duunipäivä, mä tuun tänne päivystään ja mä tuun aamulla ennen duunia jatkamaan tätä Brevistä. Mä isken sinne tolpan kiinni, sitten renkaan alle ja lasken alas ja sitten mä rupean sitä kaarta siihen hitsaamaan siihen lokariin. Toivottavasti saadaan se sitten huomenna valmiiksi. Ja sit pääsee vähän jo hahmottaa, että miltä se edestä näyttää, kun molemmat kaaret on valmiina. Mutta tää oli tämmönen setti tällä kertaa. Kiitos kun katsoit tämänkin videon, niin me palataan taas ensi videossa ja se on tältä erää. Moro!